No niin, Nikalle. No niin, Nikalle. Hei, lähteekö teiltä hei vähän ääntä? Tätä mä tarkoitan, hei. Kolme faktaa teille. Ensimmäinen on se, että oli Suomen kansalainen suoraan, kun mä synnyin. Aplodit sille, hei. Haluatteko te tietää, miksi mä oon tälleen, kuule, pronssiveistos, kuule, miksi mä oon tälleen ruskea? Haluatteko te tietää siitä, kuule, fakta? Kerro! No sen takia, kun mä, kuule, peseydyn öljyssä. Teidän pitäis, kuule, vaihtaa se vesiöljy, niin te olisitte yhtä ruskeita kuin mä. Mutta, hei, arvon ikallisen hiihtokansa, me ollaan tultu tänne viihdyttää teitä. Nauttikaa minuuteista, tunneista, sadasosa sekunneista. Nauttikaa joka helvetin sekunnista, mitä me ollaan tänään. Ja minun hyvä ystäväni IMN, pitäkää hauskaa, hän viihdyttää teitä tänään. Eikö se ollut vitu? Se on siis tosiaan keikkapäivä tänään. Oottelen just tässä vielä. Nippuja täytyy aina odotella, sun aina jotain jää ylös ja sitten matka viivästyy. Mut onneksi ei oo kauhean kiire vielä. Joo. Pläkä tässä. Seuraava. Mitä tänään tapahtuu? Tänään on sellainen juttu, että me lähdetään kuule vallottaa Ikaalinen. Ikaalisissa on meidän tuttu JMN on pääartistina tänään. Me lähdetään kuule käymään vähän Ikaalisissa, mitä se antaa. Tiedätte varmaan väliin, kun tää lähteminen on niinku saakeli vaikea. Mulla on ainakin, mä ressaan, että onks mun kaikki mukana. Mä joudun ottaa aina sikan kamaa mukaan, vaikka mennään vaikka 9-9, mutta ikinä en tiedä mitä tapahtuu, pitää varautua kaikkea. Ja nyt varsinkin tällais helteis hikipuskeen päälle. Nyt pitäisi olla kaikki mukana. Ja Josefina puuttuu, nyt haetaan Josefina. Ja sit me lähdetään kohti Ikaalisiin. Paina puutta. Hei, meikä on Pläkä. Moi. Hauska tutustua. Jossu. Susta on tehty hyvä biisi. Voidaan hoilaa sitä. Jos sulla on toinen. Mulla on chetti, tai toi, tiedätkö, sheikkiä sun päälle. Sä tuut niinku, tiedätkö, kävelet siinä vähän niinku chihteerin vieressä. Sulla on kynä ja kummi mukana ja ruutupaperi. Sitten mä menen niinku valittaa respo, että missä mun hotelli kämpin sviitti. Piste. Ei mitään. D:lle kun laitat, niin se menee eteenpäin. Mut meille tulee kiva 2-tuntinen tässä. 2 tuntia. 2.5. No se on 2.5 tuntia. Se on 2.5 tuntia. Mitä karavaanarit? No mut hei, meillä on matkasuunta kohti Ikaalisia ja tässä ollaan melkein puolesvälissä matkaa. Mitä ilta tuo tullessaan, niin sitä ei kerrota kuule jälkikasvulla ollaan. Me ollaan tiellä tuntemattomalla, mä en edes tiedä missä me ollaan, mutta S-Market, se on tuttu ja turvallinen kauppa, ei mitään, kato. Kohti määrän päätä ei olla vielä päästy, missit on tossa rivissä. Hei! Jumalauta, me ollaan Hämeenkyrö, se on Hämeenkyrö. Painakaa mieleen, Hämeenkyrö, tulkaa tänne. Hampaat pitää aina pitää puhtaana, muistakaa ihmiset se, että ei oo kiva lähteä paikkaan reikiä. Hotellihuoneessa, tää on Kätsymesta, yökerhotilat, baaritilat tossa alhaalla, hotelli tossa samassa. Täältä näyttää meidän huone. Joo, ei mikään viien tää Hiltoni, mutta se on kyllä tää no, kyllä asiansa niin ajaa ja sanotaan, että kyllä täältä meidät on kohdellut hyvin. Ruuat hoidettu, juomat hoidettu, kaikki hoidettu ja aina tullaan kyselemään, että kaikki hyviä näin. Ikaalisista en tiedä mitään, että on ensimmäinen kerta täällä, mutta sanotaan, positiivinen yllätys. Ihmiset on täällä todella erilaisia, mitä esimerkiksi meidän Lahdessa tai Helsingissä tai Tampereella on tottunut. Nyt on sellainen juttu, että tänään vallotetaan Ikaalinen. Katsotaan, mitä Ikaalinen antaa meille muuta kuin spa-kylpylän. Ootsä käynyt siellä? En oo koskaan, ootsä? Okei, nyt meillä on sellainen setti pläkää, että meidän pitäisi spiikkaa JMN:n sisään ja meidän pitäisi keksiä joku miten pitäisi kehitellä joku alku hyvä juttu? Miten me tää hoidetaan? Maailman erikoisin tapa, miten me spiikataan
Jimmama sinne sisään. JM-nen. JM-nen just tää. Meikä vetää sheikkiä sun päälle. Sellaista ei oo koskaan varmasti ikinään ollut ikaalisessa. Mä vedän sheikkiä sun päälle. Tästä ei voi tulla mitään muuta kuin vitun mitään muuta kuin joko katastrofi tai vaan pelkkää hyvää, mutta katastrofi on mä mieskin. Peace out. Joo, Jake L. Black tänään ikaalisen mestoilla. Tänään on sellainen juttu, että me tultiin tänään viihdyttää ikaalisten porukka taivaan tuuliin. Sheikki pitää siitä vittu ihan jäätävän hyvän huolen. Me mennään tuohon alas, tutis. Ei vielä. Häh? Ei tullut. Miksi? Siksi. Mä reenataan vähän. Okei. Älä viitti. Tää ei oo X on the Beach. Reenataan. Me reenataan vähän aikaa. Mä reenataan vähän aikaa, mä tullaanko. Noni, täältä tulee nää missit häiritteet taas. Ei vittu, ihan. Okei. Fläkä sai mustan kortin ja joutui meidän kanssa samaan huoneeseen. Se on ihan vittu jäätävä Pekka-kortti, mitä lähtisi tänään käteen. Mutta hei, mä käyn kuitenkin tänään sellaisen kehityskeskusteltua alakerran respas, että mulle pitää tää omas viitti. Tiedän tuolla. Oh, morjesta! On peltomaas. Mites sä? Se oli hyvä. Se on Hiltusen Miska, Iko Hanissa. Aina hyvä meininki, kannattaa tulla poikkeen. Tultiin tänne kattoon vähän meininkiä tuolta laivarannasta, mutta ei tää ei oikein vakuuta. Kyllä meidän pitää nyt vähän jotain meininkiä saada. Kyllä, koko ajan tulee Never Stop the Madness, huomenna mennään taas. Yo, a.k.a. se on Lahden Nicki Minaj, a.k.a. JM-nen. Et missä mulla muuta aina levetä nää. Kato meikän buudin näkee edestä päin. Iskasta agelle näytän kun vedetä näin. Ne hikoilee kun neikestä enempä damn. Istahin alas ihan Wiz Khalifana. Ne koko billes paukkuu ne niskani kamat. En mä muista oli just sanoa. Kysymässä, että mitkä on fiilikset. Täällä ei 10 minuuttia ennen keikkaa, mutta siinähän ne tuli. Mitä sä aiot tänään? Hei, Sheikki, mitä sä oot nähnyt tänään täällä ikaalisissa? Tänään on nähnyt tosi paljon, tiiäksä, bilettäviä ihmisiä, nauravia ihmisiä, mikä on se pääasia koko tässä hommassa. Okei, me ei kannata sekaa kertoa täällä ikaalisissa, ollaan tosiaan tuolla Lahdesta tullut tänne. Ikaalinen, mikä täällä on tänään? Meininkin pitäkää vittu ääntä! Sheikki, hei, olemme tyytyväisiä tähän. Joo, kyllä mä oon tyytyväinen. Oot sinä varma? Oh no. Kerroitko vielä kerran, miten ikaalisis lähtee tänä ääntä? Mä oon ihan varma, että pystytte vielä vähän parempaan. 1, 2, 3, ikaalinen, mikä se on asia, näin se on ikaalinen. Hei. Mun on pakko sanoa, että ikaalinen on kyllä yllättänyt. Oh. Se on kuin lottovoiton sais kuin lärkiä. Sanotaan, ihmiset, miljöö, kaikki. Mitä mä itse huomasin tää lyhyen vierailun aikana, totta tiivis, yhteinen yhteiskunta täällä. Te arvostatte sellaisia asioita, mitä me ei osata edes ajatella. Pitäkää siihen kiinni, olette hienoja ihmisiä, ihana olla täällä. Mutta hei, kaikki asiakkaat, tulkaa tähän tanssilattialle. Tulkaa vaan kuule, ihan rohkeasti, ei kukaan teitä pure täällä. Okei, tästä huuditte hyvin, tänään teitä on viihdyttämässä täällä. Nolasta nouseva uusi Suomen Nicki Minaj, a.k.a. JM-nen. Kokeillaan vähän, mitä teistä lähtee ääntää, pyydetään JM-nen vielä lavalle vetää vikat biisit, kun mä huudan JM, te huudatte ne. JM! JM! Kun mä huudan JM, te huudatte ne. JM! JM! Otetaan vielä kerran, kun mä huudan JM, te huudatte ne. Nosta sitä volaa, meillä on party täällä. Louis bagis, mulla on money stash. Mun mimmei muka, mulla on pari täällä. Kun ne vinkaa silmä, se on honey trap. Honey trap trap, honey trap trap trap. Honey trap trap, honey trap trap trap. Honey trap trap, honey trap trap trap. Honey trap trap.